Morjens ja tervetuloa Rikasta elämää podcastin pariin. Tästä starttaa meidän 4. kausi. Aiemmilta kausilta tuttu juontajakollega Riikka on nyt vanhempainvapaalla, joten uusi kausi uudet kujat. Meillä on mukana uusi juontaja Marianne Satama Aleksandrialta. Marianne, mikä fiilis tulla mukaan? Kiitos. Kiva ja jännittävä, mutta odotan tulevaa innolla. Parempi odottaakin. Meillä on aivan mahtava kausi tulossa. Meillä on mukana muun muassa koko kansan Jorma Uotinen ja enkelisijoittaja Jenni Kynnös. Ja sitten ajatellaan usein, että sijoittajan pitäisi etsiä sellaisia niin kuin ihan uusia innovaatioita, mitä kukaan ei ole keksinyt. Mä en todellakaan halua tehdä mitään uutta. Mä haluan tehdä venyvät kengännauhat, vähän paremmat kengännauhat. Mä haluan tehdä paremmat sukkahousut. Ne on niin kuin juttuja, että mitä ihmiset oikeasti tarvii ja mitä joku muu on maksanut ne oppirahat, että opettanut niitä kuluttajia. En mä halua maksaa sitä markkinointia, kun mä joudun opettaa niitä käyttämään tai uutta härveliä, mitä ne ei ole ikinä nähnytkään. Rikasta elämää podcast. Tarinoita rahasta ja vieraiden omannäköisestä elämästä. Tervetuloa Rikasta elämää podcastin pariin. Mä oon Marianne Satama. Ja minun nimi on Pekka Junes. Tänään meillä on vieraana sarjayrittäjä, enkelisijoittaja ja Leijonaluolasta tuttu Jenni Kynnös. Tervetuloa Jenni. Kiitos. Ihana saada sut meidän vieraaksi. Tosiaan Leijonaluola-ohjelma pyörii tällä hetkellä televisiossa ja oot yksi leijonista, niin minkälainen tämä luolakokemus oli? No mä ajattelin, että se tulee olemaan aika kuumottavaa muuta, mutta meillä oli ihan hemmetin hauskaa siellä niin yrittäjien kuin muiden sijoittajien kanssa. Eli erittäin hyvä ja upeita uusia yrityksiä tuli haaviin sieltä. Kannattiko lähteä? Todellakin. No, mitkä oli sulle tärkeimpiä kriteereitä niiden sijoituskohteiden valinnassa? No mulla tietenkin on se, että yrittäjän kanssa matchaa. Että jos ei ole samanlaiset energiatasot tai tempo, niin siitä monien vuosien yhteistyöstä voi tulla aikamoista piinaa. Ja sitten totta kai myös se, että jos sä heität niin kun rahaa jonnekin, niin totta kai lukujen pitää täsmätä, että pitää olla mahdollisuus oikeasti myös tienata sillä. Että toi startup-sijoittaminen ei kuitenkaan ole ihan silleen mitään niin kuin kovin varmaa ja solidia, että jos siinä vaiheessa laskee, että jo kate ei kestä tai runwayt ei ole tarpeeksi, niin se on aika kuolon paikka. No minkälaisia yrityksiä sä haluat sijoittaa ylipäänsä? No mä sijoitan yleensä B2B-palvelubisneksiin, joita yllättäen Leijonaluolassa ei paljon näy, koska ne on niin hemmetin tylsiä aloja. Ja sitten sen lisäksi B2C-puolella kuluttajatuotteisiin. Joo, just näin. Eli kaikkea, mitä voi somessa myydä, niin meitsi on mukana. No kerros vielä, minkälainen omistaja sä oot? No mähän on hauska ja kupliva ja ihanan kannustava. Välillä ehkä tulee semmoista pientä ruoskaa, jos sitä oikeasti tarvitaan, mutta kyllä mä oon aika semmoinen niin kuin kuopan kaivaja, että ei ihan hirveän ylätason strategiaa päästä tekemään, että se on niin kuin lapio-olalle ja menot. Hands on. Just näin. Just näin. Se sijoituspäätös täytyy tehdä siellä kuitenkin suhteellisen nopeasti ja pienessä ajassa ja käsittääkseni hirveästi ei ennakkotietoa yrittäjistä tietenkään ole. Niin kuinka rationaalista tämä päätöksenteko voisi olla vai tuleeko siellä myös niin kuin tunteiden mukana mentyä? No todellakin ainakin itse tulee, koska mulla on tämmöinen tylsä konservatiivinen salkku ja sitten on nämä mun niinku sekoilusijoitukset, eli minne saa mennä niinku täysin tunteella, että kyllä me ne perusluvut saadaan siinä niinku haastattelussa sen yrittäjän. Mehän ei tiedetä edes niinku mitään siitä, että me saatetaan saada muutama kysymys, että he ei kysy hänen taustastaan tai muuta, kun me mennään, mutta me ei tiedä kuka on hän ja mitä hän tekee. Ja sitten se selvii, meillä on 30 minuuttia aikaa sen pitchauksen jälkeen sitten kysellä kysymyksiä. Et silloin me yleensä saadaan ne perusluvut, jos pystyy vähän niin kuin laskemaan ja tehdä erilaisia skenaarioita. Mutta kyllä se niin kuin hyvin fiilispohjasta ainakin itsellä on, että haluuks mä lähteä jonnekin, koska se vaatii kuitenkin tosi paljon omaa aikaa. Miten muuten hyvin ne yritykset on, tai ne kun tulee pitchaamaan, niin on valmistautunut? Vaihteliko? No kyllä se vaihteli aika paljon, mutta mä yllätyin positiivisesti, kuinka paljon oli niin kuin lukuja opeteltu ja muuta. Eli perusasiat. Joo, kyllä. Ja sitten monella oli sitten mukana joku, joka niin kuin vähän bäkkäs, ettei tarvinnut ihan yksin mennä. Että se oli myös hyvä, että jollain saattoi olla vaikka aviopuoliso siinä messissä, joka on sitten toiminut vaikka kirjanpitäjänä sitten, niin auttoi vähän miestä mäessä sitten, kun tuli vähän vaikeampia kysymyksiä. Ja se on tosi vaikea paikka yrittäjällekin, tosi kuumottava tilanne. Sulle ei saa olla mitään materiaalia mukana, sut kysytään kaikki edellisen vuoden luvut, katteet, käyttökatteet, mitä tahansa muita, niin ei ole mikään helppo paikka. Pääsitkö osallistumaan kaikkiin, mihin halusit? No briefi jäi välistä, että Piru, Elias ja Kim, mutta kyllä mä aika hyvällä prosentilla, että olin aika
kovia tarjouksia laitoin pöytään, mutta kyllä tällä intohimolla niin kuin yllättävän moneen sitten pääsi messiin. Joo, niistä mediassa luettiin. Oli ihan uutisissakin. Mitä hyötyä siitä on sulle ollut? No totta kai sai tosi paljon näkyvyyttä sijoittajana, eli sanotaan puhelin on pirissyt ja kaikenlaisia dekkejä on sadellut sen jälkeen, mutta se on sijoittajana ihanaa, koska sähän haluat olla se, että joku ottaa sun persoonan tai sun osaamisen takia just yhteyttä, sen takia, että saisit just fitti siihen yritykseen, eikä vaan, että sä luet jossain deal-roomissa 200 dekkiä päivässä niin kuin geneerisiltä firmoilta. Onko tullut parempia diilejä sieltä leijonaluolasta vai sen jälkeen? No kummastakin tuli hyviä. Ne on ollut aika erilaisia, että tämmöiseen myyntisoftaan just viime viikolla sijoitin, joka ei ole niinku yleensä ihan mun skuupissa, mutta mä ajattelin, että pitää nyt vähän kaikkea kokeilla. No hypätään sitten yrittäjyyteen. Puhutaan vähän siitä. Sä oot perustanut ensimmäisen yrityksen vähän reilu parikymppisenä ja teit siitä aika niin kuin kunnioitettavan pesämunan. Ja niin mites, oliko alun perin ajatus myydä vai ostettiinko se? No mä aina ajattelen, että hyvät yritykset ostetaan. Että tavallaan kun sä rakennat sellaisen, jolla on niinku tuloskunto, jolla on niinku tulevaisuutta, joka niinku homma toimii ilman, että sä oot siellä ohjaksissa itseksesi, niin kyllä sellaiset firmat yleensä tullaan hakemaan. Et mäkin neuvottelin monen yrityksen kanssa, jotka oli niinku kiinnostuneita, kunnes löytyi semmoinen täydellinen fitti ostaja. Että kyllä mä olin päättänyt, että ennen kuin mä oon 30, niin mä exitin teen, mutta en välttämättä exit ei tarkoita sitä, että myy niin kuin yrityksen, vaan että tekee itse exitin, eli niin kuin ei enää jatka toimarina, vaan hankkii siihen sitten toisen toimariksi. No tuossa lukemiin katsottiin MySomesta, että se liikevaihto on kasvanut kivasti, että myytkö liian aikaisin? No mähän on tässä vielä omistajana, että kyllähän yritys pitää myydä siinä vaiheessa niin kuin varsinkin eka osa, kun tietää, että sillä on vielä kasvupotentiaalia, koska eihän niin kuin kukaan kuolevaa laivaa osta. Ja mä uskon, että MySomesta tulee kyllä hieno kasvutarina vielä tämänkin jälkeen, kun aika minusta jättää. Mitä tämä exit, niin mitä ovia se avasi sulle? No totta kai kun seuraavan yrityksen perustaa, niin on aika paljon kivempiä, että voi heittää heti 100 tonnia pöytään ja vaikka esimerkiksi ostaa läppärin, mitä ei ollut niin kuin edellisessä firmassa mahdollisuutta tai muuta, niin kyllähän se antaa aikamoisen etumatkan, että minkälaisia asioita voit tehdä. Sä voit heti palkkaa työntekijöitä, sä voit tehdä vähän viisaammin asioita, että sun ei välttämättä tarvitse pestä toimiston vessoa ekoi 2 vuotta. Niin, tällaisia ylellisyyksiä. Ja totta kai sijoittajana olisi aika heikko, jos ei yhtään pääomaa olisi, niin se on tietenkin myös merkittävä tässä. Just näin. No, kun sä puhut ihmisten kanssa yrityskaupoista, niin siellä on aika usein nyt se lottovoitosta täytyy tulla samanlaista ajatusmallia, että ollaan tekemättä yhtään mitään nyt, kun on mahdollisuus. Niin kävikö tämmöinen ajatus, että nyt kun kauppa tuli ja siellä tuli ensimmäiset rahat, niin kävikö mielessä, että nyt olen tekemättä mitään? No ei todellakaan. Meillä oli jo toinen firma perustettu ja osakeyhtiöt tulilla ja rahasin miehen ja parhaan ystävänikin siihen mukaan, että kyllä tämä oli niin kuin, että sitten mennään vielä kovempaa. Joo, että kyllä niin kuin laiskottelu on ihanaa, mä oon niin kuin semmoinen true laiskiainen niin kuin välillä, mutta se on se tasapaino, että sä teet välillä niin intensiivisesti ja täysillä asioita, niin sit laiskottelu on ihan superihanaa. Että en mä vois kuvitella, että mä vaan niin kuin lorvisin koko elämäni. Ja aika harva, joka exitin tekee, on sellainen persoona, että niin kuin makaisi riippukeinussa loppuelämänsä. Just näin. Mennään ihan sitten tähän yksinkertaiseen kysymykseen, että miten susta tuli yrittäjä ja oliko se jo sulla DNAssa ja itsestään selvää, että yrittäjän polun valitset? No mun äiti on yrittäjä, kun mä olin teini-ikäinen, niin hän perusti tämmöisen suklaakaupan ja nykyään Petrisillä meneekin tosi hyvin, että heillä on useita kauppoja ja hieno yrittäjätarina siinä saanut seurata, mutta myös nähnyt ne yrittäjyyden vaikeudet, että se ei ollut mulle mitenkään itsestään selvää, että mä lähden yrittäjäksi, että mä menin kauppikseen sen takia, että musta tulisi jossain vaiheessa pörssiyrityksen toimitusjohtaja. Mutta nyt kun mä oon nähnyt pörssiyrityksiä, niin mä olen silleen, hyi hei, nyt sensuroidaan. Ja siis niin kuin, että mikä siinä on? Kauheat pitää raportoida ja selittää jollekin sun tekemisiä, sijoittajat jotain ulisee. Ei. Ihan siis kasvuyhtiöitä, jotka on listaamattomia, niin ne on nyt niin kuin mun juttu. Mutta mä olin markkinointitoimistoissa ja sitten tuli hyvä paikka ja oli ehkä semmoinen, että piti miettiä, että mitä sitä uralla tekee, että oli vielä opiskelija silloin, niin tuli hyvä paikka, että musta tuli vähän niin kuin vahinkoyrittäjä. Vahinkoyrittäjä. Määritteletkö vähän lisää tuota termiä? No elämässä on sellaisia hetkiä, kun joku on silleen, että no ei pitäisikö tehdä jotain tällaista ja sitten sä oot silleen,
okei. Tai niin kuin, että no en mä tässä mitään menetäkään, että mulla oli joku 200 €, mä olin just kiertänyt Aasiaa 3 kuukautta, niin Visa Elektronilla ja muuta. Ja sitten mulla oli muutama potentiaali, joka oli kiinnostunut olemaan asiakas, niin mä ajattelin, että nyt kokeillaan. Että mä olin käynyt työhaastatteluissa isoissa hienoissa firmoissa ja sitten siellä kerrottiin, että joo, että esimieheksi minä pääsin, kun olen ollut 9 vuotta täällä. Mä olin, 9 vuotta, ei. Että mä niin kuin eihän kuolla tylsyyteen ja vanhuuteen ja kaikkea muuta ennen sitä, niin että pitää nyt perustan oman, niin sitten mä voin ainakin tehdä just sitä, mitä mä haluan. Joo. Että näet sen, eli sä näet sen mahdollisuuden ja tartuit siihen. Joo, mä näen, että se on niinku urallinen steppi, että kuka niinku 24-vuotiaaksi pääsee suoraan toimitusjohtajaksi, kun perustamalla oma yrityksen, niin se on helppoa. Joo. Kannustettiinko sua yrittäjäpolulle kotoa? No totta kai vanhemmat kummatkin, isä ja äitini on varmaan kannustanut kaikessa, mitä tekee. Et siinä niinku, tosi onnekas, mutta kyllä mä näen, että on hyvä, että sieltä lähipiiriltä tulee myös sitä kritiikkiä ja niinku semmoinen suunnaton kannustus kaikessa asiassa ei aina ole hirveän hyvä, koska kyllä pitää olla vähän inhorealisti. Kun sä lähdet tekemään firmaa, niin sun pitää tietää, että niinku, mitä kuoppia siellä edes voi olla, jotta sä et niin helposti tippuisi sinne. Niin et sä tarvii siihen alkuun niinku cheerleader-laumaa sun ympärille, että sä pystyt sen tekemään sen yrityksen. No minkä tyyppiselle se yrittäminen sun mielestä sopii, jos sä oot kaveri ja puolisonkin vetänyt mukaan? Että mitä se vaatii? No kyllä mä yleensä niin kuin, vaikka heissä tunnistin sen, että on tosi kovia tekee duunia. Joo. Ja tavallaan kestää myös sitä niitä heikkoja hetkiä, että kun niitä alamäkiä ja niitä tulee aina, niin pitää olla aika hyvä henkinen kypsyys, että niin kun saa itse möyrittyä itsensä sitten takaisin raiteille. Ja kyllä mä uskon, että pitää olla draivikas ja joku näkemys, että niin kun yllättävän harvalla ihmisillä on visioita tai näkemyksiä ja sitä on aika vaikea niin kuin opetella, jos ei se ole niin kuin sulla vähän niin kuin DNAssa. No kumman visio voittaa sitten, sun vai miehen? No totta kai mun. Ei hetkenkään epäilystä. Mikä on parasta yrittäjyys? Ja mikä on haasteellisinta? No parasta on mun mielestä se, että ei vapaus, mitä monet sanoo, koska se, että jos sulla on työntekijöitä ja muuta, niin sä oot yllättävän antivapaa silloin. Mutta se, että saa tehdä itse ne päätökset, kun sä oot tehnyt niin kuin surkean päätöksen, niin sä myös joudut itse vastaa siitä. Mutta ei se harmita niin paljon, okei, ehkä se harmittaa vielä enemmän, mutta niin kuin, että kun se, että se tulisi ylempää tai joltain muuta, että sä pystyt niin kuin tavallaan itse valitsemaan, että mitä tietä kuljetaan. No ehkä sitten niin kuin pahinta on sellaiset, mihin ei niin kuin maailman tilanteet, kaikki muu tällainen myllerrys, mihin ei oikein itse pysty vaikuttaa. Tämmöiset isomman maailman jutut, missä me pienet yrityksetkin joudutaan valitettavasti elämään. Just näin. No osaako nimetä 3 pointtia, miksi sä oot pärjännyt niin hyvin? No mä luulen, että itse mä oon tosi nopea tekemään päätöksiä, eli mä teen niin kuin aivan sairaan määrän päätöksiä joka päivä. Suurin osa niistä on hyviä. Osa on todella huonoja, mutta kun niitä määrä korvaa laadun tässäkin asiassa, niin sellainen nopea päätöksentekokyky on ollut kyllä yksi avain onneen. Toinen on varmasti sellainen, että mä oon tosi hyvä rakentaa tiimejä. Että mä koen, että mä oon rekrytoijana aika vahva. Että mä näen sellaisia, että vaikka mulla olisi joku muukin siinä rekrytoimassa mun kanssa, niin hän saattaa olla, että no ei tää ole paperilla tarpeeksi vahva kandi. Tässä niinku tavallaan ajattelee, että mulla on semmoinen pieni selkäranka wipe joistain ihmisistä. Ja mä saatan ottaa aika yllättäjiä, jotka ei ole niin kuin, ikinä nämä mun yllättäjärekryt ei ole pettänyt. Että ne on aina ollut niin kuin todella vörtti. Voi olla ihmisiä, joilla on ollut oikeasti aika vaikea tausta tai vaikea urapolku tai isoja hyppyjä elämässä tai muuta. Mutta sä näet, että sillä on semmoinen oikeanlainen kipinä ja se tuo siihen tiimiin jotain, mitä siitä puuttuu. Just. Sulla on semmoinen vahva intuitio. Joo, todellakin. Ja siihen intuitio pitää kyllä luottaa tämmöisissä ihmisasioissa. Ja sitten 3. varmasti semmoinen huumori, että onhan tämä nyt niinku ihan hanurista niinku monena päivänä, mutta jos pystyy nauraa ihan joka päivä, niin kyllä se aika pitkälle vie. Joo niin, se on hyvä. Joo. Sä oot siis selkeästi tehnyt oikein ja oikeita asioita, jotta oot menestyvä yrittäjä, niin mitä tämä käsite menestys sulle tarkoittaa? No kyllä mulle menestys on sitä, että niin kun sä heräät joka aamu, joka ei ole mikään mun mielijuttu, mutta siis sä tiedät silti, että niin tästä päivästä tulee ihan sairaan siisti ja kiva. Vaikka siellä olisi tylsiä rutiinihommia tai mitä tahansa muuta, niin sä teet niiden ihmisten kanssa asioita, ketä sä haluat. Sä saat valita sun tiimin, sä saat oikeasti niin kuin, elää sellaista hauskaa ja omien ehtoista elämää. Niin sitä on mulle menestys.
No niin, tässä on käynyt ilmi, että olet hyvin monessa mukana, niin miten sun aika ja jaksaminen riittää? Tässähän olisi kaikki resepti jo uupumukseen niin sanotusti olemassa. No uupuminenhan usein lähtee siitä, että ei tee sitä, niin kuin mikä on itselleen mielekästä. Et silloin kun tekee asioita, jotka on oikeasti innostaa ja inspiroi, niin musta tuntuu, että niitä voisi tehdä loputtomiin. Mutta mä olen aika niin kuin tarkka mun yöunista, että aina pitää se 8-tuntinen nukkuu. Niin se on pyhä lehmä itselleni. Eli onko se näin, että sulla on toteutunut tämä, että miten se meni se sanonta, että kun teet siitä, mitä tykkäät tai rakastat, niin se ei tunnu enää sellaiselta niin kuin työnteeltä tai niin ja huomioikaa, että mä teen kuitenkin taloushallinnon automatisointeja työksi. Mä en tiedä tää niinku mitä rakastat. Mutta joo. Mutta se on, itse olet tiesi valinnut. Just niin, nimenomaan. Ja se on niinku, että kun sen saa valita sen tien, niin silloin voi mennä vähän tylsempääkin tietä. No miten sä sarjayrittäjänä priorisoit sun ajan ja energian eri firmojen välille, kun sulla on erilaisia omistusosuuksia ja sitten erilaisia tarpeita, niin miten se käytännössä menee? No mulla on jonkin verran passiivisia sijoituksia, eli käytännössä jos sieltä firmasta soitetaan tai pyydetään jotain jeesiä, niin mä autan, mutta ne on käytännössä en niin kuin proaktiivisesti tee mitään. Ja sitten mulla on nämä mun omat kultamurut, joita mä sitten niin kuin pushaan ja vedän eteenpäin. Niin, tuo on tämmöinen sijoittajatermi. Onko sulla tavoitteena kasvattaa edelleen niin lisää firmaa saada niin sanotusti portfolio? On joo. Että kyllä mä uskon, että jossain vaiheessa, nyt kun mulla on tämä tavallaan oma firma More, missä mä oon toimitusjohtajana, niin se en välttämättä sitten enää muutamien vuosien päästä vedä firmaa itse, vaan sitten keskityn pelkästään niin kuin kaikkiin mun yrityksiin. Miten sä tämän sun työn ja vapaa-ajan tasapainon, niin miten sä sen jaat? No mä ajattelen, että mä oon aina lomalla ja aina töissä. Vähän tällaisella mentaliteetillä. Että mulla ei niin kuin lopu työaika ikinä, mutta se ei myöskään ala ikinä. Niin se on niin kuin ihana löllerö-ajan käsite, missä vaan lillun. Mutta mä oon tosi hyvä siinä, että mä oikeasti mietin, että pitääkö jotain asiaa tehdä. Että liian usein me ihmiset ollaan silleen, että kun mun pitää. No onko se nyt ihan pakko pestä pyykkiä? Että kyllä siellä ne eri parisukatkin odottaa huomenna, että voidaan sammakko- ja lammassukalla vetää vielä yksi päivä. Niin aika montaa niin kun asiaa ei sit oikeasti loppujen lopuksi olekaan ihan pakko tehdä. Tai sitten ne voi tehdä vain jollain eri tavalla. Niin sä oot hyvä priorisoimaan. Joo, ja tai tehostamaan. jättää asioita tekemättä niin, myös. Joo. Se on, että kyllä sinne roskikseen vielä mahtuu, kun vähän painaa. Sijoittaminen on kiinnostavampaa, rikas elämä on kiinnostavampaa. Pidämme huolen sijoituksistasi, jotta sinä voit keskittyä olennaiseen. Aleksandria, rikasta elämää. Nyt sä olit 31. No, muutaman Nuorekas. viikon päästä vasta. 30. Yes. No niin, tarkennetaan. Ja oot aika paljon saanut aikaan. Ja voiko sanoa työuraa. Tuskin jäät lepää laakerin, varmaan en mä tiedä, onko miettinyt koskaan. Mutta mistä unelmoit? No kyllä mä unelmoin vielä siitä, että mä rakennan jonkun ison firman. Et nyt mä niinku harjoittelen ja teen vähän niinku pienempiä ja katon mitä. Mutta kyllä se endgame tulee olemaan, että sitten vanhoilla päivillä kuulen lykkäseen jonkun Pörssiyhtiön toimari. Joo, se alkaa suoraan pörssistä se yritys. Mä aloitan. Sitähän sä halusit olla pörssiyhtiön toimari. Aloitan raportoinnin kuntoon laitolla. Just näin. Niin, että oot vasta päässyt alkuun. Joo, kyllähän nämä niin kuin aika tyngiksi on jäänyt nämä niin kuin, omat firmat. Tai siis silleen, että niin kuin pieniä, hyviä, kannattavia, mutta siis olisi mahtavaa rakentaa jotain, missä olisi vähän isomman maailman meininkiä. Mutta sulle ei ole siis osahan yrittäjä on sellaiset, että en aio myydä firmaa, niin, mutta sulle ei ole tämän tyyppistä, että sä kasvatat firmaa tavallaan, että jokainen olisi aina myytävissä, vaikka sitä myytäisi. Joo, kyllä mä niin kuin näen sen, että on ehkä turha pitää kiinni. Että mä näen itse, että on niin kuin 3-5 vuoden projekteja, niin itse on niin innostuja ja jaksaa painaa tietyn ajan. Ja se on hyvä laittaa itselleen se timeline, että minkä vetää ihan täysillä. Mutta just. Sitten aina jotain uutta. Että kuitenkin nytkin hyppäsin markkinointialalta IT-alalle, niin kyllä se niin kuin oli aika silleen syöksy kuralammikkoon, miten mä sanoisin. Markkinointialalla oli niin ihanaa, mutta kyllä IT-alakin nyt alkaa maistumaan. No niin, hyvä. Haasteita riittää. Just näin. Joo, se on tärkeää. Mennään sijoittamiseen. Puhutaan sijoittamisesta. Millainen rahan käyttäjä oot? No firman rahoilla tarkka, mutta omat rahat vähän huithapeli. Myönnetään.
mitä sä, niin tarkennatko vähän tuota? Firman rahoilla tarkka ja oma huithapeli. No huithapelillä mä ehkä tarkoitan sitä, että saattaa tehdä vähän spontaania ostoja tai käyttää rahaa sellaiseen, missä elämästä nauttii. Et esimerkiksi mä ajattelen, että koti, lomamatkat, ravintolat, tällaiset asiat, niin niihin pitäisi sijoittaa, vaikka ne eivät ehkä tuo korkoa korolle ilmiötä ihan samalla tavalla. Mutta sitten mulla on tämmöinen tylsä salkku, mitä varainhoitaja hoitaa ja sitten mä aina Pekalle ulisen jotain, jos mä jotain tarvitsen, mutta mä en halua käyttää aikani siihen, että mun sydän hyppää joka kerta kurkkuun, kun mä luen kauppalehdestä, miten Fortumilla menee, vaan mä haluan olla onnellinen indeksisijoittaja, jolla on jotain metsää ja infraa ja kaikkea sellaista kuivakkaa yhdessä salkussa. Ja sitten on tää mun oma hupisalkku, minne saa ostaa mitä vaan yrityksiä ja ihan mitä mieleen tekee. Just. Eli se tylsä osuus on se arvoperiosuus, minkä joku muu hoitaa. Joo. Just. Ja mausteet erikseen. Just näin. Okei. No minkälainen aikaikkuna sulla on näissä tylsissä salkuissa? Onko se vaan? Tylsissä salkuissa on semmoinen niin kuin eläke, eli tavallaan mulla on laitettu vaikka 750 tonnia tavallaan tämmöiseen eläkesäästöön ihan vaan sen takia, että mä olin vähän tämmöinen kurja yölinmaksaja tässä nämä mun ensimmäiset vuodet. Eli just tämä rontti, mitä valtio yrittää ajaa takaa, niin nyt mä korjaan kurssin ja laitan sitten sinne vähän takataskuun. Okei, hienoa. Ja otetaan vielä loppuun tärkeä kysymys. Mitä rikas elämä tarkoittaa sinulle? Hupia ja hauskuutta. Yksinkertaista ja kaunista. Kyllä. Mutta sitten meillä on spesiaaliosio. No niin. Näistä et tiedä mitään. Meillä on tullut kuulijakysymyksiä. Kiitos heti alkuun ensinnäkin kuulijoille näistä kysymyksistä. Niitä saa sieltä IG:stä laittaa jatkossakin lisää, kun tulee uusia ilmoituksia uusista jaksoista. Mutta meillä on yrittäjät ja yrittäjähenkiset on laittanut täältä hyviä kysymyksiä, että häntä ensimmäisenä, että mitä asioita yrityksen kannattaisi laittaa kuntoon, jolla varmistetaan kannattava kasvu? Kassa. Se on oikeasti, että kuule se on ihan ihmeellistä, että kun asiakkailta saa rahaa, niin ei jumaliste business kulkee sitten. Se on hankki ihan mitä vaan ja muuta. Eli tosi moni yritys on vaikka laittaa uudet yrittäjät vaikka mullekin viestiä, että hei, kun mä tarvisin sijoittajan alkuun. Et sä tarvit asiakkaan. Ja oikeasti se on ihan hullua, että sä voit saada asiakkaita ennen kuin sulla on osakeyhtiö edes pystyssä tai mitään. Sä voit soittaa vaan ihmisille ja kysyä, hei, mulla on tämmöinen palvelu, konseptoit sen jotenkin, lähetät dekin eli tämmöisen PowerPoint-pläjäytyksen ja yhtäkkiä sulla on asiakas. Niin se on sellainen, mikä pitää olla kondiksessa, että liian moni miettii, että no millainen mun logo on ja sitten viilaa nettisivuja tai muuta. Ei mitään muuta kuin jos sulla on rahaa kassassa, niin kaikki onnistuu sen jälkeen. Ollaanko me kansana liian arkoja tämän suhteen? Arkoja tai sitten onko kauhea sanoa, että laiskoja. Että on se myynti on ihan sikarankkaa ja hattu päästä kaikille myyjille. Että se on kovaa duunia. Niin sitten se on helppo aloittaa firma vähän silleen, no en mä nyt sitä myyntiä tee. Mä visioin nyt vähän ensiksi. Joo, että se on brändistrategialla ei ole mitään väliä, jos sun firma menee konkurssiin. Se on totta. Onko sä hyvä myyjä? On. No niin. Pitää olla. Ja hyvä myyjä ei aina tarvitse olla värikäs tai tosi ihmisläheinen tai muuta. Että vaikka mun yhtiökumppani Atte, niin kaikella rakkaudella ollaan oltu parhaita ystäviä monta vuotta, niin vähän kuivakka IT-alan tyyppi. Mutta ai että kun toimii. Ja kädet täristen soitti ekat buukkipuhelunsa, 4 isoon firmaan soitti ja 3 sai tapaamisen. Mutta harmitteli, kun ei saanut sitä 4. Mä oon toi on ihan uskomaton, että nämä firmat edes vastas tähän puheluun. Niin saati sitten, että sait kova 3. Joo, että ei tarvi olla ihan mikään kokenut kettu tai semmoinen liimaletti, että siinä onnistuu. Et tietenkin, jos sun palvelu on sellainen, että kukaan ei sitä halua, niin sit kannattaa ehkä miettiä koko bisnestä uusiksi, että sit se ei ole pelkästään myynnin ongelma. No, mulla tuli taas lennossa tästä kysymys, jos mietitään, että nyt on post-koronassa, niin kotimaiset pk-yritykset ja yritykset on saanut aika hittiä vähän joka suunnasta. Ja nyt, miltä näyttää nyt tilanne, mutta minkälaisen checklistan sä antaisit suomalaisille yrittäjille, jotka tuolla katselee ja kuuntelee ja miettii, että onko mun firma hyvässä hapeessa ja mitä kannattaisi varmistaa?
No ehkä startup-maailmassa niin kuin hyvä ajattelu on tämä runway, eli lasketaan, että kuinka paljon niin kuin nykykassalla, vaikka kävisi ihan mitä tahansa, niin kuinka kauan sun firma pysyy pystyssä. Niin sitä voisi ihan tämmöisiin perinteisiinkin yrityksiin jalostaa. Ja sitten ehkä yksi semmoinen, niin kuin, miksi mä siitä myynnistä paasaan niin paljon, että jos sä tiedät, että sun niin kuin, firmassa on kyvykkyys myyntiin ja sulla on joku selkeä myyntimalli, että sä tiedät, että jos me 3 kuukautta tehdään tätä asiaa, niin me saadaan tämän verran rahaa maailmantilanteesta huolimatta, oli se vaikea vai helppo, ja yleensä tuntuu aina olevan vaikea, niin se tuo aika paljon turvaa, että sä tarvittaessa tiedät, että sä saat raastettua sitä rahaa lisää, vaikka sä menettäisit sun isoimman yrityksen tai asiakkaan siis anteeksi. Ja siitä asiakkaiden lukumäärästä ja koosta, kun liian usein etsitään sitä isoa valasta, niin se iso valas saattaa tappaa sen sun koko firman. Jos se lähtee, sut lähtee puolet sun laskutuksesta pahimmillaan. Se voi antaa sulle järkyttäviä ehtoja, maksuaikoja. Se, että niin kun kassatilanne on ihan eri kuin tase- ja tuloslaskelma. Ja se on niin kuin kaikista tärkeää. Se on tosi monen kasvun este. Ja se on hullua nähdä yrityksiä, joilla on niin kuin ihan törkeät vaikka tuloskunto, mutta niiden kassa ei kestä seuraavaa vuotta. No miten sitten, kun puhutaan firmojen kasvattamisessa, niin Suomessa, jos mietitään näitä pk-yrityksiä, niin suuri osa on näitä mies ja hiasen yhden hengen tai yhden miehen tai naisen yrityksiä, niin mikä on suuri este sen firman niin kuin, että se jauhaa paikallaan tai se ei kasva? No todennäköisesti joko halu, että kyllähän moni vaan haluaa tehdä yksin tai joku isompi voima on sanonut sulle joskus, että se on helvetti palkata tekijöitä ja sun elämästä tulee kaameeta sen jälkeen ja sä ajattelet, että vedät hautaa asti niin kuin yksin. Mutta kyllä mä näen, että myös se sellainen, että ei ole rakentanut tai miettinyt sitä bisnesmallia, kun on lähtenyt tekemään. Koska totta kai joku vaan alkaa tekemään, vaikka nykytyönsä ohessa jotain, sulle tulee enemmän keikkaa, mutta se ei välttämättä ole silti liiketoiminta. Että sä oot vähän niin kuin freelancer suoraan, jota on aika vaikea kasvattaa. Eli sulle ei ole vaikka mitään selkeää, että mitä sä myyt. Sä myyt joka kerta jotain eri juttua, niin sitä on aika vaikea monistaa. Tai ehkä sitten se on sun oma osaaminen, että sä oot vaan niin hyvä jossain, että sä et usko, että sä pystyisit kouluttaa tai opettaa ketään muuta olemaan niin hyvä. Että jos sä oot tosi hyvä hiomaan parkettia, niin sitten sä vaan ajattelet, että kukaan oppipoika ei ikinä tuu sun tasolle ja sä hiot sitä selkävääränä hautaa asti. No miltä se tuntui palkata ensimmäinen työntekijä? No se oli superjännittävää. Mulla ei ollut toimistotiloja silloin. Eli mä bunkkasin toisen toimiston kokoushuoneessa ja mulla ei ollut siis edes avainta sinne, jolloin välillä jos mä olin eka, niin mä joudun odottaa, että ne oikeat työntekijät tulee, että mä pääsin sinne mun valetoimistoon sisään. Ja sitten sinne mulle tuli haastatteluun ihmisiä ja se oli ihan hullua, kun jotkut ei ollut tutustunut ollenkaan, ne ei tajunnut, että ne tulee ihan uuteen firmaan, vaikka mä olin mun mielestä niin kuin avannut siihen hakemukseen. Mutta sieltä löytyi vaan ihan fitti Juha. Ja Juha oli mun eka trainee ja nyt hän kouluttaa traineeitä. Mä oon Somella ollut siellä 6 vuotta. Eli erittäin hyvä rekry. Mutta sulla oli selkeästi niin kuin alusta lähtien suunnitelma, että sä kasvatat ja rekryät ja... Joo, todellakin. Joo. Että mähän aloin tekemään somemarkkinointia, vaikka mä nyt en ihan hirveästi somesta pidä niin kuin henkilökohtaisesti, mutta se on kaupallisessa mielessä ihan törkeän hyvä ja tehokas kanava. Niin kyllä mä nyt olin aika varma, että mä en niitä valokuvia tule ottamaan, kun en edes osaa kuvata. Niin. Tällä hetkellä mulla on tilitoimisto, niin en ole sitä kirjanpitoakaan itse tehdään. Kyllä mä näen, että sen vetäjän ei välttämättä tarvitse olla niin pro siinä tekemisessä, kunhan se löytää oikeat ihmiset ja tietää mitä tekee. Ja se tiimin kasvatus oli se sun yksi vahvuus. Just niin. Kyllä. Oot ihan selkeästi ihmisjohtaja, näin voisi sanoa. Joo, todella. Ja mä saan ihmisistä niin paljon virtaa, että mä en voisi ikinä kuvitella, että mä olisin etänä loppuelämäni, että mä oon kyllä ikuinen läsnätyön, vaikka mä olisin ainut läsnä, niin minä olen siellä, minä ja koirani. Ei hybridejä. Ei hybridejä minulle, että muille voi olla. Juuri näin, joo. Sitten täällä on kysymys, että miten olet kehittänyt yritystesi kulttuuria ja henkilöstöä kasvun tukemiseksi? No erittäin hyvä kysymys. Totta kai sellainen, kun rekryy jonkun ihmisen, niin pitää jo siinä vaiheessa olla aika selkeä, että pystyykö tarjoamaan
niin kuin urapolun. Ja sen takia mä rakastan aloja, jossa sä voit kouluttaa omat tekijät, koska sulla ei ole työvoimapulaa samalla tavalla ja myös sä pystyt mahdollistaa jollekin niin kuin juniorille aika makeen kasvupolun. Esimerkiksi meillä on vaikka MySomella niin somekoordinaattorista on kasvettu 4 miljoonaa vaihtavan firman toimariksi. Niin tällaisia niin kuin, tarinoita, että jos sä otat ihan superkokeneen siihen rooliin, niin onko sulla annettavaa mitään enää vuoden päästä? Että se mun mielestä lähtee jo aika paljon siellä niin kuin rekrytasolla, että sun pitää miettiä, että jopa niin kuin ottaa ihmisiä, ketkä haluaa kasvaa seuraavalle stepille, eikä ota sellaisia, jotka tulee sinne firmaan tylsistymään ja joutuu lähteä sen takia pois. Kulttuuri ylipäätänsä on ollut mulle aina semmoinen rakas asia ja mä ajattelin vaikka MySomesta, että mä teen siitä ihan mun näköisen. Meillä oli niin kuin aivan hulluja bileitä. Me matkustettiin, meillä oli ihan kassa niin tyhjä, me lähdettiin Gdanskiin. 11 € oli lennot Wizz Airillä ja 3 € oli onnibussi. Ja sitten me oltiin tulostettu väärät liput ja Wizz Air, niin kuin pirulainen, velotti meidät 27 € per jokainen, että he tulosti meille lentoliput. Niin meidän matkapudjetti meni ihan kuralle siinä, mutta oli ihan sairaan hyvä reissu. Mutta sellainen, että mä ajattelin, että se on vähän niin kuin sellainen koulun jatko, että koulussa on ihanaa, että se yhteisö tai tavallaan vaikka urheilujoukkoa tai muussa. Niin kun sä oot semmoinen parikymppinen, niin sä saatat kaivata sun elämää vielä sitä, että on se kaveriyhteisö. Ja mistä mä oon ihan sairaan onnellinen, niin moni vaikka MySomelainen on perustanut jonkun toisen kanssa yrityksen tai on parhaita kavereita tai muuta. Niin se on niin kuin hienoa, jos sen voi työyhteisössä saavuttaa. Wow. No mikä on tähän mennessä suurin epäonnistuminen? Mitä opit siitä? No kyllä mä sanoisin, että mun suurin on ollut niinku tällaiset rekrymokat, mitkä niinku johtuu vaan musta itsestäni. Eli se, että mä saatan ottaa niinku superhyvän tyypin, mutta mä mokaan siinä itse niinku tavallaan, että mä niin haluan sen ihmisen siihen tiimiin, että mä otan sen väärään rooliin. Niin se on ollut niin kuin itsellä ainakin semmoinen opetus. Ja varsinkin sitten ehkä myös se, että kun firma alkaa kasvaa, niin sitä organisaation rakennetta on ihan jumalattoman vaikea suunnitella. Että kun sä oot pieni firma, niin susta tuntuu, että joo, no tää on ihan sairaan hyvä idea. Mutta sitten kun sulla on yhtäkkiä 20 ihmistä lisää, niin ei se toimikaan enää samalla tavalla. Niin varmasti sellaiset niin kuin roolivaihdokset on ollut itselläni niin kuin isoimmat opetukset. Joo, se yksi konsultti sanoikin, että se on monella yrittäjällä kuulemma se ongelma, että jos on, varsinkin jos on itse aloittanut sen firman ja firman kasvaa jostain 1-2 hengen niin kuin firmasta 20 hengen firmaa, niin se yrittäjä johtaa sitä kuin sitä 2 hengen firmaa. Just näin. Et siinä on jonkun verran tekemistä, mutta ihan hyvä huomio. Ja helposti alkaa myös nostamaan sellaisia ihmisiä niin kuin tavallaan vähän tämä, mikä on niin kuin isoissa firmoissa usein, että jos sä oot ihan sairaan hyvä asiantuntija, niin oot sä välttämättä hyvä esihenkilö. Niin ne ei ole niin kuin sama asia. Että pitää mahdollistaa se, että sulla on niin kuin mahdollisuus kasvaa asiantuntijana ja esihenkilörooli on semmoinen, että siihen pitää myös oikeasti haluta. Siinä pitää olla paloja, siinä pitää olla sellaista tiettyä taitoa, koska mikä on niin kuin surkein päätös on niin kuin laittaa joku kärsimään huonosta esihenkilöstä. Mitä oot muuten mieltä? Kuinka usein hyvä myyjä on hyvä esihenkilö? No todella harvoin. Ja mun mielestä se, että jos sulla on lahjoja niin kuin myyntiin, niin älä jumaliste haastaa sitä muuhun. No mites tämä, että oot pärjännyt yrittäjänä ja elämässä, niin koetko, että se on muuttanut sua ihmisenä? No kyllä mä sinänsä uskon, että kaikki muuttaa. Että musta on niin kuin, olisi aika kamalaa, että jos mä olisin sama ihminen kuin mä olin teini-ikäisenä. Että kaikki kunnia sille 16-vuotiaalle Jennille, mutta on siinä niin kuin vähän petrattavaa. Millä tavalla se on muuttanut? No kyllä mä uskon, että mä oon tosi paljon rohkeampi ajattelee isommin. Että kyllä mä niin kuin vaikka työelämästä ajattelin silleen, että täällä mennään askel kerrallaan ja odotetaan, että joku sulle sen seuraavan ylennyksen antaa. Tai ajattelen, että enhän mä nyt ikinä kehtaisi tehdä jotain asioita. Niin ihmisiähän me kaikki ollaan. Siitä vaan kuule soitat jonkun firman toimarille, niin ihan samanlaisia ukkeleita ne on kaikkialla. Se on just näin, eikä tiedä mihinkä päätyy. Just näin. Kotoa ei tulla hakemaan. Näin se tahtoo olla. On muuten oma kysymys tästä lonkalta, niin onko semmoisia yrityksiä, mihin et lähde mukaan? On. Yleensä appit ei ihan hirveästi innosta. Miksi? No siinä on semmoinen munakana-ongelma, mitä markkinoilla on nähnyt. Eli kun sä rakennat appin, sä oot silleen yes. Sanotaan, että mä teen tämmöisen kukkakauppa-appin. Mun pitää sanoa kukkakauppiat mukaan, mutta sit mulla ei ole niitä asiakkaita.
niin kuin siellä. Ja ne kukkakauppiaat ei innostu, ne on silleen, surkea appi. No sit mä hankin niitä asiakkaita, mutta siellä ei ole tarpeeksi kukkakauppaa, ne on silleen, surkea appi. Niin mä en niin kuin ikinä pääse siihen hyvään balanssiin ilman niin kuin isoja mainoseuroja. Ja se maksaa tosi paljon. Ja sitten ajatellaan usein, että sijoittajan pitäisi etsiä sellaisia niin kuin ihan uusia innovaatioita, mitä kukaan ei ole keksinyt. Mä en todellakaan halua tehdä mitään uutta. Mä haluan tehdä venyvät kengännauhat, vähän paremmat kengännauhat. Mä haluan tehdä paremmat sukkahousut. Ne on niin kuin juttuja, että mitä ihmiset oikeasti tarvii ja mitä joku muu on maksanut ne oppirahat, että opettanut niitä kuluttajia. En mä halua maksaa sitä markkinointia, kun mä joudun opettaa niitä käyttämään tai uutta härveliä, mitä ne ei ole ikinä nähnytkään. No, otetaan tähän loppuun vielä, että nyt jos siellä joku miettii, että hei, mulla olisi joku ihan maailman päräyttävä idea, minkä mä haluaisin tuolla Jennille pizzata, niin miten sun saa yhteyttä? No, netistä löytyy kaikki yhteystiedot. Mä oon kuule avoin kirja ja mulle soitti just joku nainen ja sitten hän oli ihan silleen, että kiva kun sä itse vastasit. Sitten mä mietin, että kuka muu olisi vastannut tähän mun puhelimeen, mutta että sihteeriä ei valitettavasti löydy, mutta niitä hakemuksia otetaan vastaan. No niin, aivan mahtava. Mut hei. Vitsi meni nopeasti tämä aika. Meillä on kysymyspatterista tyhjä. Kiitos, kun pääsit vieraaksi. Kiitos. Sairaan mielenkiintoinen keskustelu ja toivottavasti yrittäjille tuli, mä uskon sieltä saada tosi mielenkiintoisia pointteja ja vinkkejä. Kassa kuntoon. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos myös sulle, kun kuuntelit tai katsoit tämän jakson. Jos tykkäsit jaksosta, niin meillä olisi sulle 2 pyyntöä. Ensinnäkin käy painamassa seuraa-nappia tämän podin kohdalta, niin saat aina tiedon uusista jaksoista. Ja ota myös Instassa seurantaa meidän Rikasta elämää -tili ja jaa siellä meille sun ajatuksia liittyen meidän jaksoihin ja vieraisiin. Muut meidän jaksot löydät Spotifysta ja YouTubesta.